Joo, hevota, ystävät hyvät, mikä meininki? Täällä on aika jees. Just lähes sessareille Tampereen uuteen skedehalliin, a.k.a. muovitehdas. Käydään tsekkaas se, se on vissiin alennut tässä lokakuun alkupuolella. Ja eipä tässä ihmeempää. Laitetaan auton nokka kohti kaakkoa. Mennään ottaa sessarit halteriin. Otetaan teille muutamia juttuja. Ja eikä siitä, se katsotaan millainen video tulee. Yes sir! Päästiin autoon. Let's mennään. Ai ai ystävät hyvät, nyt pääsin tänne muovitehtaalle. Tää on aika ghetto meiningeistä tää meistä. Veikkaisin, nimi tulee siitä. Tässä on joskus ollut jonkin sortin muovitehdas. En tiedä tarkemmin taustoja. Mut mistä sitä mennään ineen? Mä en ole käynyt aikaisemmin. Ehkä tuolta. Tai tuolta. Käydään ei se sale ole tuot. Käydään tsekkaa tuot. Mä käännän kamera. No niin, kyllä se sale täältä. Ai, siinä on vähän kuulkaa sitä tagin tynkää, sitä graffitia, that's what's up. Siellä kuuluu pauketta. Ai, eikö se olekaan täältä? Pauketta kuuluu. Sitten se on pakko olla vähän sumeet siinä. Onko se olla sitten täältä muka? No käydään nyt tsekkaa sekin. Tässä on joku tämmönen, tää on mysteerinen. Mysteerinen paikka. Ehkä se on sitten tää, näin käydään tsekkaa vielä nyt tää. Tää on ainakin tämmönen vähän oven näköinen kanssa. Kyllä se sale täällä. Kyllä se sale täällä. No ei kyllä oo. Ollalaa. No niin, totta kai se oli tähän keskimmäinen. Mä en nyt ymmärrä miksi mä olin tonne menossa. Tai miksi mä olin ensin tonne menossa. Varmaan se paukee jotenkin mua hämäs. Koska tämä testasi, että tää on jo ihan avonainen. Tässä on vielä kuukausi teille aukioloajat. Jos olette tuossa reddaamaan tänne. Siellä on kato skeittikoulu ja kaikkea, mutta kyllä tiedät, että ainut oikea skeittikoulu on the real skeittikoulu, kuten nimikin kertoo. Ja siinä on ohjaajana, you boy Oji, that's what's up. No niin mestari, nyt ollaan päästy parkille. Tää on aika rento ensisilmäyksellä. Suht laaja. Mä vähän spiikkaan teille tästä näin. Sieltä kuultiin ensinnäkin Ineen. Sinne maksettiin systeemit. Siellä lähti Ollille. Tää voi katsoa painaa vähän korista. Ottaa niitä donkkauksia. Siellä lähtee kikkailuun. Kyllä. Siellä painaa mestari Ville menee. Ja tästä tän näkee aika hyvin. Siinä on vähän parruu, ledgeä molemmin puolella, aika matalia. Ihan rento siinä, se tarvii hirveästi ponnistaa. Mutta ettei totu liian laiskaks. Tuolla on tommonen reili, testataan sitä tänään. Se on suora ja alaspäin. Ja tässä on ihan flättiä sitten välissä. Ja myös tommonen ledge kautta reilisysteemi. Ja siinä aika hyvin näkyy, että takana on vielä kaikille Bertti-hirmuille itse Bertti. Mä oon laittanut jauko lämpimäksi, niin otetaan sen jälkeen muutamia klippejä. Thank you.
oli siinä. Siinä oli semmoset sessarit. Oli makea käydä shreddaa Tampereen uudessa skedehallissa. Nähdään jengi vääntämään siellä. Ja muutenkin oli ihan makea halli. Flätti oli eri hyvä asia. Se oli nätti nähdä. Ja muutenkin, jos olette nähnyt tai olette käynyt edellisessä skedehallissa, niin on aika hyvä upgrade siihen verrattuna. Jos mä muistan, niin mä voin vaikka linkkaa tähän videon vanhasta hallista. Mut ei kai siinä. Oi, kiittää ja kuittaa. Pistäkää sitä liittipeukkuu, tilatko kanavasta tilaajia ja mennään seuraavassa.